Hyvät kuulijat, tervetuloa takaisin tänne meidän yhteiskehittämisen pääsaliin ja tervetuloa myös sinne striimauksen äärellä tai tallenteita seuraavat takaisin kuulolle. Meillä on ollut täällä lounastauko ja meillä on ollut työpajatyöskentelyä nyt tässä vaiheessa ja sen päälle on juotu ahkeruus iltapäiväkahvit ja nyt sitten on tämmöisen yhteisen työpajatyöskentelyn jotenkin tämmöisen vähän niin kuin purkukoonti keskustelun aika ja paikka. Mä ihan lyhyesti nyt vielä kertaan, että minkälaisten niin kuin yleisotsakkeiden äärellä meidän työryhmätyöskentelyssä on tässä näin työskennelty ja sitten ihan noi yhteiskehittämispäivien yhteiset kysymykset ihan lyhyesti myöskin kertaan. Eli meillä tosiaan oli 4 vaihtoehtoista työpajaa täällä, joihin osallistujat oli jo etukäteen ilmoittautuneet ja toki hiukan sitten vielä ne täydentyy ryhmät täällä paikan päällä ja ensimmäisenä ryhmänä teemana oli asiakastoimijana, osallisena elämäntilanteensa asiantuntijana sijaishuollossa. Ja meillä on täällä nyt sitten tähän vähän purku tämmöiseen paneelimaiseen, niin Heli Toroska, suunnittelija, kollegani meiltä Pikassoksesta, joka toimi puheenjohtajana, niin on sitten täällä istumassa sen ryhmän veturina. Sitten toisen ryhmän teemana oli eri toimijoiden roolit ja vastuut sijaishuollon toteutusprosessin eri vaiheissa. Ja sen työryhmän puheenjohtajana toimi sosiaalityöntekijä Teija Aaltonen täältä Satakunnan lastensuojelun kehittämisyksiköstä. Teija jo tuossa aamupäivällä kuultiinkin muutoin. Ja sitten kolmantena ryhmän teemana oli sijaishuollon asiakassuunnitelmat sekä asiakaskirjaukset. Ja suunnittelija kollegani Anni Kuhalainen meiltä Pikassoksesta oli siinä puheenjohtajana. Hän istuu täällä myös. Ja sitten neljäs teema oli sijaishuollon ohjauksen ja valvonnan koordinointi ja johtaminen. Ja siellä oli sitten työryhmän puheenjohtajana johtava sosiaalityöntekijä Marketta Raivio täältä Satakunnan lastensuojelun kehittämisyksiköstä. Ja sen verran vielä ihan kertaan nämä nyt näille työryhmien työskentelylle täälläkin ja tämä on nyt jo 13. kerta, kun kerta yhteiskehittämispäivää pidetään, niin nämä on nyt nämä tämmöiset yleiset geneeriset kysymykset, jotka on tuolta THL:n kanssa yhteistyössä jo viime vuoden kevät puolella varmaan rakennettu näihin lastensuojelun yhteiskehittämispäiviin niin kuin ikään kuin sieltä sisältöteemasta riippumatta. Ja nämä nyt ollut semmoisena niin kuin ohjaavina kysymyksinä niin kuin tässäkin työryhmätyöskentelyssä. Eli on varmaan pohdittu ja kohta kuullaan nyt sitten, miten on sitten sen sisältöteeman kautta lähestytty, pohdittu sitä, miten hyvin mallinnuksessa on tunnistettu teemaan liittyvät keskeiset kehittämishaasteet, eli tämä sijaishuollon valvonnan ja ohjauksen mallinnus, joka nyt on ollut meillä keskiössä. Toisena näkökulmana, että mikä mallinnuksen siinä laajassa sisällössä on niin kuin ollut hyödyllisintä ja ensisijaista. Sitten myös sitä, että onko siinä mallinnuksessa jotain tärkeitä näkökulmia, mitä puuttuu ja mitä ne voisi olla. Sitten mitä olisi niin kuin vielä huomioitava eri asiakasryhmien näkökulmasta ja kiinnostuksella odotan, että esimerkiksi mitä siellä osallisuusryhmä on muun muassa pohtinut tästä. Siellä on kokemusasiantuntijakin ollut paikalla edelleen ja näin. Ja sitten viimeisenä näkökulmana, että millä tavalla tämä toimintamalli tai suositukset voitaisiin ottaa käyttöön tai miten ollaan ottamassa nyt täällä Satakunnassakin käyttöön tai missä nyt toimijat onkin tullut, mitkä tänään on paikalla ja mitä kaikkea se edellyttää. Mutta mä oon antanut etukäteisohjeistuksissa nämä työryhmäkysymykset
puheenjohtaja sihteeri Parikkeen käyttöön ja heillä on sinällään ollut sitten vähän niin kuin vapaat kädet sitten soveltaa ja johdattaa sitä työskentelyä ja nyt mä ajattelin, että nyt me lähdettäisiin varmaan ryhmä kerrallaan ja sillä tavalla, että ei välttämättä nyt kaikkiin kysymyksiin tarvitse vastauksia kertoa, että jotenkin sellaisia niin kuin keskeisiä niin kuin nyt tämän meidän yhteisen keskustelun kannalta nostoja ja poimintoja, mitä sieltä yhteisestä työskentelystä nyt puheenjohtajat ja ryhmät olette kokeneet, että mitä haluatte tuoda tähän meidän yhteiseen purkukeskusteluun, niin niiden kautta edetään. Ja Heli, ensimmäisenä asiakastoimijana, osallisena elämäntilanteessa asiantuntijana, niin minkälaisia kaikenlaisia nostoja sieltä teiltä? Joo, kiitos. Joo, meillä oli semmoinen pieni ja tehokas ryhmä, vahvuus taisi olla 6+2, eli 6 osallistujaa ja sihteeriä ja puheenjohtaja. Ja sillä tavalla hyvin tehokas, että meillä on aika ytimekkäät nämä nostot, vaikka ihan koko aika keskusteltiin ja mentiin ihan kiltisti näiden kysymysten mukaankin. Ensimmäisenä nostona tuli heti tämä, että osallisuus ei saa olla pelkkä muoti-ilmiö. Niin kuin kokemusasiantuntijakin koki, että nyt on vientiä joka suuntaan, mutta se ei saa olla pelkästään ohimenevä muoti-ilmiö, vaan osallisuus on jotain paljon muutakin kuin vaan kokemusasiantuntijoiden kutsumista paikalle. Sitten toisena nostona, että lapsella tulee olla kokemus, että häntä on kuunneltu. Ja sitten jäätiin miettimään, että oliko riittävän hyvin tuossa mallinnuksissa lähiverkoston mukaanottaminen huomioitu. Lähinnä kysymyksenä, ei väitteenä, etteikö olisi. Sitten toisaalta mietittiin sitä, että miten nämä mallinnukset, uusi ajattelu ja toimintatapa saadaan juurtumaan käytäntöön, niin siinä on keskeistä se, että on riittävät resurssit, riittävästi ihmisiä ja aikaa. Ja sitten myöskin paljon on työntekijöiden asenteesta kiinni, jolloin tarvitaan koulutusta ihan sieltä peruskoulutuksesta lähtien, mutta varmaan myöskin ihan sitten myöskin tämmöistä täydennyskoulutusta. Sitten toiseksi viimeisenä nostona palavereihin valmistaudutaan yhdessä asiakkaan kanssa niin, että lapsen tulee tietää, mikä häntä odottaa ja hänellä tulee olla mahdollisuus vaikuttaa siihen, mitä asioita näissä yhteispalavereissa, esimerkiksi moniammatillisissa palavereissa käsitellään, koska kokemus oli, että ne voi olla aika pelottavia ne tilanteet. Ja sitten viimeisenä tämmöisen huippuna, musta, mikä puhuttiin tästä pitkään, mutta jääkääpä oikein miettimään. Miettikää, oletteko kuulemassa vai kuuntelemassa lasta ja nuorta? Kiitokset, Heli. Niinpä. Tehdäänkö niin, että mennään tämä kierros tässä kaikkien ryhmien osalta ja sitten sen jälkeen voidaan vaikka käydä vähän yhteistä keskustelua niin kuin näiden virittämistä ajatuksista teidän kanssa ja kysyä sitten yleisöltä ja vähän muiltakin, että mitä kaikkea niin kuin kuulitte. Eli edetään eri toimijoiden roolit ja vastuut sijaishuollon toteutusprosessi eri vaiheissa otsikolla työskennelleen työryhmän nostoihin. Ja Teija Aaltonen, ole hyvä. Meillä oli iso työryhmä ja meillä oli sekä perhehoidon että laitoshoidon että valvonnan edustusta ja keskustelu parani ja kiihtyi loppuaan kohden. Me todennäköisesti aika loppui siinä vaiheessa, kun me vastaistiin vauhtiin. Mutta puhuttiin siitä, että pohdituttaa sosiaalityöntekijän rooli valvonnassa. Sosiaalityön resursseja tarvitaan lisää ja sosiaalityöntekijän tilanne siellä arjessa on aika kaoottinen ja siihen vielä tämä valvonnan vahva rooli mukaan aiheuttaa vähintäänkin tuskaa
jos ei jopa ahdistusta välillä. Toisia sijoitettuja lapsia toki tavataan asioista vastaavan sosiaalityöntekijän toimesta säännöllisesti, jopa ehkä joka kolmas kuukausi, aivan hienosti. Ja sitten graavein esimerkki, lapsi ei tapaa sosiaalityöntekijänsä juuri ollenkaan ja asiakassuunnitelma hoidetaan puhelimen välityksellä. Sijoitettu lapsi ei saa olla eriarvoisessa asemassa muihin lapsiin nähden. Tästä puhuttiin ja puhuttiin siitä, että onko sijoitetulla lapsella samoja oikeuksia esimerkiksi matkustamiseen kuin tavallisesti perheessä asuvalla. Lapsen oikeuksien toteutuminen tasavertaisesti. Laadultaan oltava tasavertaiset sijaishuoltopaikat riippumatta siitä, onko lapsen, mikä se lapsen sijoituspaikan taustaorganisaatio on. Sitten tuli eteen mietintään se, että mitä tapahtuu näille perhe- ja laitoshoidon yksikköjen, kuten kehittämisyksikkö, Luotsi, Tammi ja niin edelleen, rooli jatkossa sijaishuollon ohjauksen ja valvonnan osalta. Ja viimeisenä, vaan ei vähäisimpänä, nostettiin tämä lapsen äänen kuuleminen valvonnassa, ettei enää tulisi sellaista tilannetta vastaan, että lapsi pohtii, onko ketään kenelle puhua. Palautteiden merkitys ja niiden huomioon ottaminen. Mitä palautteelle tehdään ja miten toimintaa kehitetään sen mukaan? Kiitos. Kiitos Teija näistä terveisistä. Tosiaankin eri tasoilla ja tahoilla pohditte ja myös niin kuin alueen toimijoiden rooli. Että vähän niin kuin nykytilaa ja tulevaisuuden kuvaakin sitten kertomasi mukaan. Hyvä. Edetään teemaan tai työryhmään, joka oli sijaishuollon asiakassuunnitelmia sekä asiakaskirjausten äärellä. Ja Anni Puhalainen. Kiitos. Meillä oli tosi hyvä ryhmä. Meitä oli varmaankin noin kymmenkunta ja edustajia sekä sosiaalihuollon puolelta kunnasta että sitten yksityisistä. Ja tulikin ihanaa dialogia oikeasti. Mä siinä, kun vähän niin kuin sivusta pystyin sitä seuraamaan, niin oli hienoa, kun tuli niin kuin eri näkökulmia ja sellaista oikeasti sellaista yhteisen tiedon muodostusta oikeasti. Me päädyttiin ihan aluksi siihen, että mallinnuksessa ei ole oikeastaan otettu kantaa asiakassuunnitelmaan tai siihen kirjaamiseen ollenkaan. Ja koettiin se kyllä vähän huonoksi, koska kuitenkin tiedetään, että vähän työroolista riippuen, niin työntekijät kuitenkin, heidän työaikansa menee paljon siihen dokumentointiin ja kirjaamiseen. Ja se on hirveän tärkeä osa sitä työtä. Että keskusteltiin siitä, että miten varsinkin lastensuojelussa niin ne dokumentithan jää elämään ja työntekijävaihdoksia tulee, ne kirjaukset siellä on, minkä pitäisi niinku kertoa sen asiakkaan tarinan ja et sillä se ei ole yhtään vähäpätöinen juttu, se on tosi tärkeä juttu. Eli toivottaisiin, että se tulisi tuohonkin mallinnukseen jollain tavalla esille. No sitten me puhuttiin ihan samalla lailla tuosta lapsen äänestä, että missä se sitten on ja kuuluuko se asiakassuunnitelmassa, kun aika paljon puhuttiin sitten kuitenkin just siitä asiakassuunnitelman teosta. Ja siinä keskusteltiin sellaista, että siinä neuvottelussa pitäisi olla sen lapsen läsnä tai läheisen ja vastuuntyöntekijän, että joskus jopa tehdään suunnitelmia ilman, että lapsi ei olekaan läsnä tai hänen läheisiään ei ole läsnä.
ja ei ole aina sitä edunvalvojaa esimerkiksi, joka saattaisi olla se oikea sitten tukemaan lasta. Ja se pitäisi tulla olla selkeästi esillä sitten. No sitten puhuttiin tuosta asiakassuunnitelmien toteutumisesta ja sen arvioinnista ja mittaamisestakin, että siihenkin puuttuu tavallaan vähän niitä menetelmiä. Sitten puhuttiin siitä, että miten se ohjaa se oikeastaan se asiakassuunnitelma, että ohjaako esimerkiksi lomake kuinka paljon sitä sen toteutumista sitten, tai et muistetaanko kaikkia asioita huomioida, niin siitä oikeastaan puhuttiin. Ja arvioinnin osalta just, että miten on työskennelty tai miten tavoitteet on saavutettu, että ne pitäisi pystyä sitten jotenkin sieltä kyllä todentamaan. Ja puhuttiinkin siitä, että miten tärkeää on tavallaan, että siinä tulee, että se asiakassuunnitelma olisi ajantasaisesti käytössä, niin kuin puhuttiin ihan samaa siitä, että ne resurssit on pienet, sosiaalityöntekijän resurssit on pienet ja ne saattaa viivästyä ne suunnitelmien tulot sinne esimerkiksi yksikköihin. Ja sitten mennään pitkälti sen mukaan, mitä siellä päivittäiskirjauksia ja laitos tekee omat kirjauksensa ja omat suunnitelmansa sitten siitä toteutuksesta. Puhuttiin osallistavasta kirjaamisesta kanssa, että miten tärkeää se on ja miten toisaalta sitten se on myös aika haastavaakin, mutta se pystytään ottamaan laitoksissa aika hyvin esimerkiksi huomioon sitten noissa päivittäiskirjauksissa esimerkiksi, tai puhuttiin näistä kuukausiyhteenvedosta tai tällaisista, että on monessakin käytäntö, että se lapsi tai nuori on siinä mukana katsomassa, että mitä siitä sitten vedetään yhteen, että miten on mennyt. Kanssa oltiin huolissamme, vai puhuitteko te tuosta perhehoidon valvonnasta? Sanoko teistä jompikumpi sen? No mä sanon ainakin, että siitä oltiin kyllä huolissamme, että miten se noin sitten on, että kuulosti aika hurjalta ylipäänsä. Mutta tämmöisiä, paljon muutakin, että tiukka diasetti pistetään THL:lle menemään. Ne tulee sinne nettiin sitten myöskin. Mutta tässä nämä tärkeimmät. Kiitos Anni. Mukava oli kuulla jotenkin tuo, että kun nyt oli mahdollisuus siihen, että kuntien toimijoita ja sitten yksityisiä toimijoita näiden asioiden äärellä sitten myös niin kuin tästä näkökulmasta. Joo. Kiitos. Ja sitten neljännen työpajan nostot ja Marketta Raivi, ole hyvä. Kiitos. Meillä oli myös suhteellisen iso ryhmä ja hyvä edustus perhehoitolaitos tai palvelutuottajaa ja kolmatta sektoriakin taisi olla ja sosiaalityöntekijöitä. Että keskusteltiin ja mä käytin hyväkseni tilaisuutta ehkä sitten, että keskusteltiin myös siitä ihan, että mitä se mallinnusraportti sinänsä oli, miltä se oli tuntunut, ja käytiin vähän sitä yleisempää. Mutta vähän me puhuttiin siitä tehtävästäkin, joka meillä oli, eli johtaminen ja koordinointi. Ja tätä mallinnusraportissa oli hyvin löydetty ne sen tavallaan johtamisen ja koordinoinnin kannalta ne ongelmat, mitkä on. Eli se päällekkäinen työ, monet kunnat tekee sitä samaa tai kuin nämä toimijat. Ja pikkusen eri sablunnalla, ja se tietysti rasittaa myös palvelutuottajia, kun se ei mene minään jatkumona, vaan se menee semmoisena uusina rykäyksinä sitten, että monet käy samassa paikkaa. Että hyvin oli löydetty se haastekohta. Sitten mitä kaivattiin ehkä siihen tämän koordinoinnin osalta, niin mietittiin vähän sitä mallinnuksessa esitettyä lapsiasiamiestä, että mikä rooli, mistä käsin ja millä valtuutuksilla hän sitten toimisi ja suhteessa siihen lapseen. Se ei oikein ollut auennut vissiinkään meille kellekään, että mitä siellä haetaan, mutta ehkä siihen jotain vastauksia sitten löytyy, jos sitä viedään eteenpäin. Mietittiin, miten nämä läheiset, biologiset vanhemmat ja muut läheiset, miten heidän se palautteensa, kuka sitä kerää ja koordinoi sitten sitä tietoa, mikä sieltä tulee. Et nyt se on aika hajanaista sekin.
Sitten puhuttiin siitä vähän, että mitkä ne on ne tämän päivän nuorten välineet, pitää yhteyttä, että kuitenkin nähtiin, että se sosiaalityöntekijän on hyvä tai tärkeä rooli siinä, että lapsen ääni sieltä tulee kuuluviin, mutta että pitäisikö sitten vähän notkeuttaa näitä yhteydenpitovälineitä, että käyttää WhatsAppia ja muita tämän tapaisia. Siitä oli joku kokeilukin lähdössä sitten tuo Turun seudussa, että saataisiin sitä tietoa sieltä. Ja sitten suuri kysymys on tietty, että miten tämä tieto kaikki koordinoituisi yhteen, että sitten lähdettiin sitä rakennetta miettimään. Tai ei nyt niin hirveästi lähdetty miettimään, mutta puhuttiin, että maakunnassa tehtäisiin tietyn mallin mukaiset yhteisesti sovittu malli, jota varmaan STM olisi se, joka sitä sitten päivittäisi, pitäisi yllä lakimuutosten ja muiden myötä sitten, että olisi sellainen yhteneväinen malli, joka sitten maakuntatasoisesti, tai jokainen maakunta hoitaisi sitä valvontaa niiltä osin. Ja sitten olisi tämä yhteinen rekisteri, se herätti aika paljonkin keskustelua, mietittiin sitä, että mikä se olisi sitten se rekisteri, mitä se tarkoittaisi perhehoitajien osalta esimerkiksi, että mitenkään se ei voi olla kauhean julkinen rekisteri, siihen tulokseen tultiin, että se pitäisi olla, mutta kuitenkin pidettiin hyvänä sitä, että olisi olemassa tämmöinen yhteinen rekisteri, ei tullut oikein vastausta siinä, ja kuka sitä rekisteriä hallinnoi, siihenkin päädyttiin, että STM varmaan se olisi, mitä lupia siinä tarvittaisiin ja mikä on perheen oikeus ja perheen yksityisyyden suoja, jos lähdetään näitä rekistereitä perustamaan. Ei me niin kauheasti ehkä vastauksia sitten saatu, mutta nostettiin ylös asioita. Perhehoidon oma valvonta oli iso kysymys. Että sitä Tampereella sentään on lähdetty sitä pohtimaan, mutta että se ylipäätään niin tämä perhehoidon valvonta on kyllä aika iso kysymys, eikä siihen ihan hirveästi tullut tästä mallinnuksestakaan semmoista konkreettista tietoa, mutta jotakin tämmöistä vai? Kiitokset Marketta. Joo. Koordinaatio ja johtamisen tematiikassa löytyy monenlaista näkökulmaa siinäkin. Onko teillä jotenkin, mitä toinen toistenne nyt nostoihin, niin jotain, mitä haluaisitte heti kommentoida tässä? No, en niinkään kommentoi muiden nostoihin, mutta kun tämä perhehoidon valvonta tuli esille, niin myös meidän ryhmässä kyllä puhuttiin siitä, että silläkin tarvitsisi jotain tehdä. Joo, en tiedä, kommentoinko minäkään mitään, mutta sen haluan nostaa sieltä meidän ryhmästä vielä, että nyt kun nämä kokemusasiantuntijuus on siinä korkeassa kurssissa ja paljon käytetään, niin puhuttiin siitä, että myös sen käyttämiselle ja siihen pitää luoda rakenteet ja puhuttiin siitä, että se olisi ehkä se maakunnallinen rakenne yksi hyvä juttu, mikä siinä olisi, että sitten se tuli sillä lailla, ettei me käytettäisi väärin sitä kokemusasiantuntijoita niin, että suojataan myös heidät, mutta sen lisäksi myöskin käytetään eettisesti oikein niitä mielipiteitä ja ajatuksia. Hyvä, kiitos. Oliko muita niin kuin näissä teemoissa nyt, mitä haluatte te kommentoida? Jos ei, niin sitten mä käännän katsetta täällä. Kiitän sihteereitä, myös Satula tiimin sihteereitä, niin kuin tehokkaasta sihteeritoiminnasta ja osallistumisesta näihin työryhmätyöskentelyihin sihteereille. Ja sitten teillä kaikilla, jotka olitte näissä työryhmissä, niin millä tavalla haluatteko jotakin täydentää, jotain nostoa tai nostaa vielä jotakin niin kuin erityistä, mitä toivotte, että tässä nyt yhteisesti olisi tärkeää jakaa jotain yksityiskohtia sieltä, mitä jäätte erityisesti pohtimaan. Kukaan ei uskalla tässä kohtaa sanoa mitään täydentäviä kommentteja. Joo. Mä käännän katsetta nyt sitten jotenkin taas, että näitä kaikkia teemoja, mitä tältä nyt nostoinakin tulee esille, niin jotenkin tänne Satulan ja tämän Satasoten niin kuin lape-suunnittelun ja lasten ja nuorten ja perheiden sote-palveluiden suunnittelun suuntaan. Ja Mirja, Henna. Mirja ensin, haluaako Henna sitten mahdollisesti, mutta muutosagentti
Mirja Antilalle, niin mä annan sulle semmoisen jotenkin, että miten haluat kokoavasti kommentoida tätä kuulemaasi tai mitä tämä sinussa herätti. Joo, kiitos. Tosiaan ihan mielettömän arvokasta työtä olette tehneet ja tämä tärkeys ja merkitys, mikä tässä on tullut aamupäivän aikanakin jo todettua, niin vielä vahvistui. Ja se, mikä nyt mulla niin kuin jotenkin tässä herätti ajatuksia, niin juontuu siitä, että mulla on itsellä parinkymmenen vuoden laadun kehittämisen tausta, niin jäin miettimään sitä hallintaa, eli miten tämmöiset hyvät asiat sitten saadaan vietyä sinne käytäntöön ja miten ne lähtee oikeasti toimimaan sillä tavalla, kun niiden nyt toivotaankin toimimaan. Niin oikeastaan ajattelin sitä, että ensinnäkin tämän valvonnan ja ohjauksen merkitys täytyy avata. Eli se ymmärretään, niin kuin Pekkakin viittasi siihen vastuuseen ja tämmöiseen niin kuin yhdessä tekemiseen. Että mä jotenkin vähän kavahdan sitä valvontasanaa. Että se on ehkä semmoista niin kuin muualta tuotua ja kontrolloivaa. Sillä on tietysti oma merkityksensä. Tietenkin me halutaan taata se vähimmäisasiat, että ne varmasti toteutuu. Silloin se on ihan ilman muuta kiisaton asia. Mutta muuten puhuisin mieluummin kehittämisestä. Ja sitten tietenkin se johtaminen, eli tälle koko asialle täytyy tulla niin kuin se ihan selkeä johdon tuki. Ja ennen muuta, että kun johto päättää niistä resursseista, niin sen johdon täytyy ymmärtää tämän työn merkitys ja mahdollistaa se, että muutenhan se ei todellakaan toteudu. Että ne, ketkä tekee päätöksiä ja vaikuttaa näiden resurssien kohdentamisesta, niin heidät pitää ikään kuin saattaa tämän asian äärelle, niin että he ymmärtää, mistä on kysymys. Ja sitten mitä tulee siihen sen ohjauksen ja valvonnan niin kuin tavallaan siihen toteuttamiseen, niin siinä tulee tietenkin tämä valmistautuminen ja hyvä suunnittelutyö. Että se tehdään läpinäkyvästi, kaikki tietää, mitä tämä tarkoittaa, miten se toteutetaan, ketä siinä on mukana, mitä se tarkoittaa ne lapsille, nuorille ja niin edelleen. Että se on niin kuin ennalta tiedossa kaikille. Ja sitten se valmistautuminen, että siihen valmistaudutaan todellakin hyvin ja huolella. Ja sitten, että siinä on kuitenkin tietyt menetelmät ja käytännöt. Ja ennen muuta sitten se ammatillinen osaaminen, että se tehdään ammatillisesti ja eettisesti todellakin hyvin. Ja sitten te kiinnitti huomioon tähän kirjaamiseen, niin hyvään tekemiseen ja laadunhallintaan liittyy se, että se myöskin pystytään todentamaan. Eli jos jää kirjaamatta ja jos jää jotenkin niin kuin puutteita sinne, niin se aina herättää epäselvyyttä ja kysymyksiä ja sitä työtä ei pystytä todentamaan tai se asia jää toteen näyttämättä. Eli se kirjaamisen ohjeistaminen on äärimmäisen tärkeää. Ja tietenkin tässä, mikä on tullut siitä, tämä osallisuuden kokemus, se oli minusta hirveän hyvä nosto, että voidaan mitata sitä vaikuttavuutta sillä, että minkälaisen kokemusjäljen tämä jättää. Ja sitten vielä oikeastaan sitä tämän ohjauksen ja valvonnan arviointia, sitä en tässä kuulu, mutta että myöskin sitten opitaan jokaisesta kerrasta, mitä on tehty, niin kerätään ne kokemukset ja tuotetaan sitä täällä aamupäivällä, viitattiin siihen tutkimukselliseen tietoon ja tiedolla johtamiseen, niin se on tässäkin tosi tärkeää. Mutta jotain tämän tyyppisiä. Hyvä, kiitokset Mirja. Kehitytään tässäkin asiassa jotenkin niin kuin pienin askelin. Kiitos tästä. Halusko Satula-tiimistä joku muu kommentoida? Tai nyt täältä yleisön joukosta? Tai vielä meidän puheenjohtajat? Jos ei, niin me kaikki kiitämme puheenjohtajia, sihteereitä ja kaikki työskentelyyn osallistuneita taputuksin. Kiitokset tästä ja tosiaan nämä työryhmien materiaalit, niin nämä tässä sitten sanotaan, että varmaan hiukan stilisoidaan ja sitten toimitetaan THL ja ne tulee sinne THL-yhteiskehittämisen sivustolle sitten myös tässä nyt ihan lähiviikkoina ainakin voi niin kuin luvata. Hienoa, kiitokset teille ja mä päästän teidät tuonne paikoillenne seuraamaan vielä
meidän aletaan kääntyä viimeisiin osuuksiin tässä meidän iltapäivässä. Mä sanoisin, että nyt on viimeinen puoli tuntia käynnistynyt myöskin twiittaamiseen, eli hashtag lapemuutos ja hashtag oske, niin hyödyntäkää vielä myös Twitter-seinää täällä paikan päällä, jos on Twitter-tilien omistajia, ja sitten siellä striimauksenkin äärellä. Voitte lähettää terveisiä tänne meille Poriin. Joo. Meidän alkuperäisessä ohjelmassa oli tähän iltapäivän päätösosuudeksi tuloillaan sosiaali- ja terveysministeriön valtakunnalliset terveiset ja puheenvuoro, mutta nyt valitettavien päällekkäisyyksien ja esteiden vuoksi niin ministeriön henkilöillä ei ollut mahdollisuutta tulla tänne tänään, mutta olemme sopineet, että Erikssonin Pia Terveyden hyvinvoinnin laitoksen näkökulmasta nyt sitten käyttää vielä tällaisen viimeisen valtakunnallisen puheenvuoron tähän päivään kooten, ja jotenkin tästä sijaishuollon ohjauksen ja valvonnan valtakunnallisen kehittämisen niin kuin otsikolla, niin vielä pienen hetken mä laitan sun esitysdiat tänne näkyville. Ole hyvä, Pia.